on. Oona. Oona, Oona, Oona. Markku Uulberg, Kuopio. Tervetuloa, Markku. Ja Markkuhan on aika monille tuttu. Markku tuli viime vuoden tangon markkinoille, no niin. Hänet siis on kruunattu tangoprinssiksi viime vuonna tangon markkinoilla. Ja nyt hän sitten jatkaa näitä saavutuksia tästä näin eteenpäin. Katsotaan, miten tapahtuu seuraavaksi. Seuraavaksi, mitä täällä tapahtuu? Jaha. Ihan kaikessa rauhassa vaan. Seuraavaksi. UKC 2017 toinen finalisti on Jaana Heiskanen. Tämä näyttää nyt jo lupaavalta. Erittäin lupaavalta näyttää nyt. Joo, no, sinne kun tyttö, poika, poika, tyttö. Ojensitko mitään? Kyllä mä ojensin näitä, mutta... Hän ei saanut vielä. Ole hyvä. Sitten otetaan toinen nainen lavalle. UKC 2017 kolmas finalisti on... Aune! Aune Miettinen! Tule nyt Aune sieltä, että pääset halimaan. Tule tänne. No niin, nyt se lähti taas. Pidä se päässä. Otetaan uusinta heitto. Se on Henkalle. No kokeillaan onnistuuko. No niin, lankataan. Sano yritin Jukka sinua, mutta otan kaiken vastaan. Hyvä lapuveran. Hän on Aune Miettinen. UKC 2017 neljäs finalisti on... Aine Repo. Minna-Mari Toko. Sitten lähdetään puolimatkan Grooveen, eli lähdetään kutsumaan UKC 2017 viidettä finalistia. Ja hän tottelee nimiä. Tino Palmroon. Hyvä tiimihenki näyttäisi olevan. Yhtä isoa perhettä. Sanotteko jotain? UKC 2017 kuudes finalisti on tänä vuonna Tuija Mäensivu. Äänet
mielettömän mielenvikainen nainen Kauhajoelta. Tervetuloa tänne meidän pariin. Eikö niin, se oli Kauhavanjoki. Äijää, nyt mä saan sanoa se ihan luvalla. Kauhavanjoelta. Ei! Kiitos. Pakko sanoa Tuijasta sen verran, että kun Tuija tuli tänne näin alkukarsintaan, niin hän on häikäilemättömin alkukarsia koko UKC-laulukilpailun historiassa. Kun hän oli laulanut, hän sanoi tuomaristolle, että no, kommentoikaa nyt sitten jotain, jos kerran niin kuin uskalla. Ja uskallettiin. UKC 2017 7. finalisti on tänä vuonna Heidi Kukkula. Katsotaan, ja vähän hyytyy taputus. Joo, enemmän sääntää. Ai tuleeko mikä laulua? Jaa. Montakos meillä on jäljellä? Kolme paikkaa olisi jäljellä. Nyt mä en tiedä uskallanko mä sanoa tätä näin, että mitä tapahtuu. Aina! Toni Kristian! Aina Toni! Koska seuraavaksi kutsumme UKC 2017 laulukilpailun 8. finalistin, ja hän on nimittäin Rauni Juhani Ponto. Kattakaa kuka sieltä tulee! Mua kyllä nyt vähän jännittää tässä, että mä voin ottaa sen, se hyppää sun syliin kuitenkin sieltä. Tuossa täällä on. No niin, sieltä se tulee. Kaksi puuttuu vielä. UKC 2017 9. finalisti on Tanja Lehti. Mitä täällä tapahtuu? Päästäkää se Tanja nyt irti sieltä. Tiimihenki! Nimenomaan! Tuu turvalliseen väliin tänne. Ei täällä tarvitse pelätä. Tuoko joku paperia? Nyt tarvitaan. Ei sitä paperia. Ei, mä varastin vaan tän itselleni. Ai jaha. Mitä? Onks naulut kaikki tossa jo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yksi puuttuu. Päästetäänkö me toinkin? Päästetään. Mitä sä sanoit? Uuko se? Tässä tää just menee tällainen. UKC 2017 laulukilpailun 10. ja viimeinen finalisti on... Joko nyt? No nyt. Oona Repo! Vielä kerran suuret aplodit kaikille meidän 10 finalisteille.
näiden finalistien työ ei suinkaan lopu tähän näin, vaan nyt vasta oikeesti alkaa. Tänä vuonna UKC laulukilpailun sääntöjen mukaan, jota käy itse asiassa ilmi noiden finalistien tiedotteesta, UKC laulukilpailun finaalissa, kun lauletaan 3 kappaletta. Yhden finalisti voi valita kaikista maailman kappaleista ilman ehtoja. Toisen kappaleen, jonka hän voi valita, laulaako hän sen ensimmäiseksi tai viimeiseksi, voi valita kaikista maailman kappaleista, mutta sellaisella ehdolla, että sen alkuperäinen julkistamisvuosi ei saa olla kauempana kuin 2012. Ja tuotanto valitsee sitten sen keskimmäisen finaalikappaleen tänä vuonna. Eli tällaisella meningillä tänä vuonna mennään. Ettepäs tiennyt tuota noin vielä ensin. Se lukee siellä kaikki. Annetaan vielä suuret aplodit näin. Top 10. Mutta nyt on aika kiittää kaikkia kilpailijoita. Kiitos, että olette olleet mukana. Ja sitten mennään itse asiaan. Eli perinteinen UKC-potretti. Jee! Onks tää tosi kiva? Ja minä siirryn täältä näin lavalta pois ja... Mahtuuko ne VP-summa kaikki kuvaa jo? Tiivistetäänkö tänne päin? Tulkaa lyhyemmät tähän eturiviin ja pidemmät takariviin. Niin, no rintavammatkin ja kaikki. Niin. Päästä se Rauli siihen eteen, kato. Ja sitten kamera löytyy tosiaan tuossa suunnassa. Niin, katsokaa sinne niin. Ja perinteiden mukaan 3, 2, 1. Menikö se kerralla purkkiin? Kokeillaan kovempaa. 3, 2, 1. Onko se siellä? Se on siellä! Tovi paljon onnea UKC 2017 finalistit! Jee! Yeah. Rauli Juhani Ponto! Tanja Lehti! Auni Miettinen! Tila Palmroot! Tuija Mäensivu! Minna-Mari Tokola! Jaana Heiskanen! Oona Repo! Heidi Kukkula! Ja Markku Ulbeck! Paljon, paljon onnea. Hei, mä osasin ne kaikki ulkoa kattonut paperista. Mutta nyt meidän pitää vielä... Nyt finalistit saavat nyt siirtyä sinne omiensa seuraan. Meidän on pakko vielä tässä... Ei saa lähteä vielä yhtään mihinkään. Meillä on yksi tärkeä asia. Meillä on täällä näin nimittäin...